Tällä videolla esittelen lyhyesti kerhokohtaisen tuomareiden tasoluokitusten hallintaan tehdyn uuden näkymän. Näkymä löytyy kohdasta tuomarit, yläreunan oikeasta laidasta luokitukset. Taulukko HJT:n osalta, jota tässä käsittelen, on laaja ja sen lataaminen kestää melko kauan. Taulukossa jokainen tuomari on omalla rivillään ja jokaiselle tuomarille on rivi erotuomari ja linjatuomariluokitukselle sekä asetellaan asetukselle. Asetus vaikuttaa tasossa lähinnä automaattiasetteluun, exit-toimintoon, joten se ei ole oleellinen käsiasettelun tai otteluiden ja tehtävien ostamisen ja myymisen kannalta. Erotuomariluokitus on se, jota osto- ja myyntitapahtumassa tarkastetaan. Linjatuomariluokitukset vähäisen määrittelyn vuoksi eivät ole tasossa jääkiekkopuolella vielä aktiivisesti käytössä. Ylhäällä on sarakkeessa kaikki luokitukset ja kun kursorin vie luokituksen päälle, näytetään selitteenä tai opastetekstinä kyseisen luokituksen selite. Muutetaan tai lisätään uusi kerhotason luokitus. Liittotason luokituksiahan siis ei ole muutettu eikä poistettu. Määritellään täältä esimerkiksi erotuomariluokitukset. Kun klikkaa yhdestä ruudusta, sen jälkeen painaa Shift-näppäimen pohjaan ja klikkaa samalla rivillä toisesta ruudusta, tulevat kaikki ruudut siinä välissä valituiksi. Samalla tavalla voidaan poistaa luokituksia, esimerkiksi asettelu pois päältä. Näin. Kun halutut muutokset on tehty kaikille tuomareille, joihin muutoksia tehdään, pitää muistaa painaa tallenna. Tallentaminen kestää jonkin aikaa. Ja sen jälkeen taulukko ladataan uudestaan. Käydään tarkistamassa, että äsken tehdyt muutokset ovat tallentuneet ja näkyvät täällä edelleen. Kyllä, muutokset ovat paikallaan, koska tämä oli esimerkki. Poistan nämä luokitusmäärittelyt. Tällä tavalla voitte muuttaa oman kerhon tuomareiden kerhotason luokituksia ja samalla tavalla liitossa erotuomarivalmentajat voivat muuttaa tuomareiden luokituksia.